No mä aloin miettiä, että tähän auton lämmityksen ohjaukseen pitäisi olla joku helpompi tapa. Nämä kellokytkimet on vähän jo niin kuin aikansa eläneitä. Et kotona mulla on kellokytki ja töissä auto on koko päivän roikan perässä ja mun mielestä se on aikamoista energian tuhlausta. Onneksi mä löysin tämän energiavahdin. Se on Polar Heaterin valmistama. Kertaakaan en ole kylmällä autolla liikkeelle lähtenyt ja se oikeasti säästää sähköä ja ihan käytännössä helpottaa arkea. Siis tää toimii täysin automaattisesti, koko perhe osaa käyttää sitä, auto saa olla koko ajan roikassa ja auto on aina taatusti lämmin, kun sillä lähtee liikkeelle. Mä myös liikun autolla eri paikoissa hyvin paljon ja tää energiavahti toimii hyvin sen takia, koska se on asennettu autoon ja toimii siis joka paikassa. Ja se on riippumaton kaikista vempeleistä ja muista vehkeistä, että ei tarvitse miettiä enää, että laitanko mä sen auton lämmitykseen vai en. Automatiikka säätää kaiken. Tuotteen idea vaikutti tosi hyvältä ja hinta oli hyvä. Mä olin todella kyllästynyt auton lämmittämisen vaikeuksiin. Ja sähkön tuhlaaminen on vastoin mun periaatteita. Energiavahti on vastannut ihan täysin mun odotuksia. Mä ostin tämän Polar Heaterin nettikaupasta. Asennukseen meni autohuollossa 15 minuuttia. Lämmittää moottorin kesälämpöön, eli ei liian kuumaksi. Huolehtii, että moottoria ei lämmitetä turhaan, esimerkiksi heti ajon jälkeen tai ulkoilman lauhtuessa. Säästää energiaa jopa 70–85%. 3D-termostaatti tunnistaa moottorin ja ulkoilman lämmöntilan.